Mikäs päivä se tänään on? Onko se lähtöpäivä? Niin sanotusti lähtöpäivä. Vähän on käynnistymisvaikeutta, mutta kyllä tästä kun käynnistyy, niin käynnistyy muuten kovin ikinä nyt. Se lähtee sitten kerralla käyntiin siitä, niin... Crazy! Se on vittu kylmää kyytiä! Anteeksi, mut sulla on aika coolit lasit, mistä sä oot saanut ne? Thanks, honey. Jatkolento. Musta meillä on tämmönen potkurikone. Mä kokkaan housut. Mä en tiedä taas onko me Ibizalla asti, mutta fingers crossed. Mitä? What? I want to go home, but it's pissing it down. Hyvin lähti tää eka ilta käyntiin. Avaa se vitun ovi. Kahden mun laukaa puhelimeen. Ei se mitään. Ei se mitään. No, don't take it, please. We were filming a video. Thanks, great. Vitun lokki. Älä lokkeile, saatana. Näin ois sun, no niin. Kipitä vittuun nyt siitä. Eikö se jää vaaliin? Se jää vaaliin. Aha. Tossa se on. Okei, tää näyttää hyvältä. Käännäyttää kameralle. Okei, what the fuck, tää näyttää hyvältä. Ah. Ja sä et ole, vittu missä mun dippi on? Onko joku sun rauha? Niin. Ei vittu näy, ei vittu näy. Moi Juusta. Vitun pötökingi, ei vittu mennä ikinä enää. Eka aamu. Tai no aamu. Me herättiin 1 jo. Ja me käytiin 8. Mut ensimmäinen juoma oli viina ja Gatorade. Mä vastuun ihan kyssyläkapoista aina jotain, kun mä astin joku ranskalaisen vodkaan. Meidän vähän oksa tulla. No, mutta... Tästä se lähtee.
Just puhuttiin, että vittu kun känniin pääsis vaan sormia napauttamalla. Niin. Tää on niinku, käy työstä. Tää käy työstä. Tää on vasta eka päivä. Nyt on puuli korkattu. Oliko kylmää? No meikäläinen. Mutta siis tää siis krapula oikeesti katoaa tässä aurinko ottaessa. No käsi vähän tärisee, tulee vähän tärisevä klippi tästä. Ei se mitään. Ei se mitään, kato. Se ole niin vakavaa tämä elämä. Ihan kun me puhutaan täältä juntti-aksentilla. Mut siis tää on tosi vapauttavaa. Meillä ei ole täällä hotellissa muita suomalaisia, ei ole ainakaan törmätty. Niin voi jauhaa paskaa. Vittu. Tää on nautintoa. Ja illalla sitten, mitäs illalla on ohjelmassa? En tiedä, mutta mä oon kuullut huhua, että David Ketta soittaa tänään Ibizalla. Okei. Voisiko olla jotain chanssia, että High Clubilla? Saattaa olla. Onko chanssia, että me oltais menossa sinne? Ollaan menossa ehkä. Se me ei ehkä ollaan, voi olla. Katellaan. Jos se ei sammuta tähän. Tää on kyllä vitun hyvä biisi. Niin joo. Mä otan. Can I on my phone? Maailman paras klubi. I understand why. Tultiin vähän telttailemaan. Täällä on teidän terassilla sitten. Siis tää mesta on sairas. Tää on sairas. Tää mesta ei ole tehty ihmisille, vaan eläimille. Mitä me ollaan? Joo, semmoista. Nyt on vähän tärisevät kädet tässä vlogipätkässä. Meillä on vähän rankka aamu.
snadisti. Ton. Nyt ihan vaan ton verran. Ja meidän pitää olla tunnin päästä poolpartissa. Filming. Hola. Se on päivän 4. käynti. Jos ollaan pysytty laskuissa. Fiilis on hyvä. Fiilis on hyvä. Fiilis on toiveikas, kun on rinksuttu taas tässä edessä. Ja saatiin tuossa tyylin 3. varoitukset tai ehkä palautetta ennemminkin. Että lähdettiin lomatyylistä ja siitä myöskin, että unohdettiin eilen maksaa yhdet juomat ja ruuat, kun lähdettiin tästä ravintolasta. Mut se oli rehellinen virhe. Semmosia sattuu. Kyllä. Mutta tästä tää taas lähtee. I love Ibiza. Mikä vitun disco? Taitaa olla, että me ollaan vähän liian ajoissa, että nää ei vielä diskoa olekaan järkeä. Että seuraavat saa sitten diskoon, mutta me ei saa. Ois pitänytkin sittenkin sen tunti pidempään nukkua. Ennen kuin lähdettiin itse rajaamaan tuolta hotellilta. No, paluumatkalasta soi musiikki toivottavasti. Mielestäni oman ajan, jos se soi. No, Tepsukka. Mikä fiilis? Eikö olla ihan hyvä fiilis? Se on hyvä. Tuossa kun käveltiin semmonen 4 kilsaa, kun 2 ei saatu, niin sanotaan, että oli näin lähellä, etten olisi pyörtynyt. Mutta nyt ollaan rinkit kädessä. Hotkaa koneeseen. Meidän reissu. Täällä on itse kullakin nyt aika paljon parempi fiilis, mitä on ollut aikaisemmin tänään. Et fiilis on jotenkin nyt aika... Tuli muuten sun taas, että tässä aika mielenkiintoinen asu, jos haluat kurkata jossain vaiheessa sun takana olevaa pöytää. Tunnistat varmaan, kenestä on puhe. Nyt on semmoisen tilannepäivityksen aika. Otat sä mullekin samalla? Mitä otetaan? Tai niin. Joo, että meillä johdetaan täällä Ferrarilla. Kun meihin on nyt yksi mies iskenyt täällä silmässä. Eilen mä laitoin kuvan, missä klubilla me ollaan. Meni 20 minuuttia, se ilmestyi sinne. Sitten mä laitoin äsken 20 minuuttia videon, missä klubilla me ollaan. Se ilmestyi sen klubin eteen Ferrarilla. Että tää on nyt oikeesti, mä en tiedä mitä tässä pitäisi tehdä. Mutta meidät on siis kutsuttu sen niin mansion jatkoille jo eilen ja toissapäivänä. Niin todennäköisesti me mennään sinne. Tänään, jos ei tulla takaisin, niin me ollaan kuoltu hulppeasti. Meidät on myyty jo. Meidät on huomattu ja myyty johonkin, mut semmoista se on. Niihin voi luottaa, koska ei niitä tarvitse myydä meitä mihinkään. Niin, niillä on jo rahaa. Niillä ihan on jo vitusti. rahaa. Siis se oli semmonen siis punainen Ferrari, mitä mä oon aina kuolannut. Mitä otat? Kanaa. Otetaan sulle kanaa, hei. Onko muistikuvia, että monesko kerta tää on meillä Burger Kingissä tän reissun aikana? Ei puhuta Vitu, nää äijät tulee maailman omistajina tänne. Jep. Noniin, me tultiin nyt tähän tien varteen. Että sitten nämä kyseiset herrat voi tästä, ne on nyt kahdesti ajanut meidän ohi, niin voi sitten 3. kerran ajaa. Tässä me ootellaan, tiedättekö? Koska onhan toi Burger Kingissä. vielä se, että
me ollaan oltu niinku 2 eri kaupungissa. San Antoniossa ja Ibizassa. Niin. Ja Toi on niin fucked up. Näissä 2 eri kaupungissa meitä vastaan. Älä. Now I'm scared! No niin, tervetuloa tänne meidän nyt on room tour. Tervetuloa tänne meidän majoitukselle. Moi! Dude, good morning! Te ette taju, kuin hauska juttu toi on. Tervetuloa Huumekujalle. Mitä kuuluu kukku? Hei, kukkuluuru-ihmiset on tuolla ihan kohta. Niitä kuuluu Moi! Listen, where you guys going? I feel like... Come here. Tell them. What's your name? What's your name? What's your friend name? I'm Iris. Iris? She's there. I want to marry her. She looks so beautiful. I know she The first does. day I see you, you was caught my eyes. Oh, I can't believe how beautiful you are. Though. She's amazing. Where I you know. guys going? Where you going? We don't know yet. Come on, I'll give you free shot. You want some shot? Peanuts? Love Ibiza. Our purpose for you tonight. Tehtiinkö sulle just huumetesti? Kyllä. Okei. Okay. Ja sitten Sitten laitetaan koputtimet takaisin. nyt etsitään meidän portti. Tiedätkö mitä me etsitään sen jälkeen? No. Vittu viinaa. Honestly. Mun soi just Later Bitches mun korvis. Jumalauta. We love Ibiza. Tässä ollaan nyt sitten Majorcan lentokentällä. Fiilis on mitä mahtavin. Jep. Mun ääni katosi lopullisesti tuolla lentomatkalla. Ykköslento on kotona. Meikähän ei ykköslennossa jotenkin muista sitten mitään. Että Ja nyt me mennään etsimään, kun se oli kortti. Joo, kortti mennään etsiin. En tietysti tiedä mikä kortti. Kortti tosiaan mennään etsimään. Se oli C59, oliko? maybe. Se jotain oli. Me mennään sinne, sitten me mennään vessaan ja sitten se on pakko ottaa sitten muutamat tasoittavat ehkä taas sen jälkeen viimeistään koneessa, koska muuten tässä ei niinku olla selviämässä Helsinki-Vantaalle. Ei. Sitä ollaan nyt lentoparkissa. Meidän toi ajomatka takas Tampereelle nyt vähän tässä viivästyy yhdellä vuorokaudella. Sanotaanko, että promillet vaikutti semmoiselta tossa eilen vielä kun päästiin Suomeen, että niille ei olisi ehkä kannattanut ajella. Ei tässä niinku muuta. Täällä paistaa aurinko. Meillä on mekot päällä, kun ei meillä niinku muita vaatteita ole mukana. Ja et semmoista.